Moi ja tervetuloa mun kanavalle. Tän videon tarkoituksena olisi vähän saada heittotarkkuutta. Siinä on käppi, mulla on 4 putteria, 3 minaria, 8 driveria. Niillä pitäisi kaikilla osua tohon käppiin. Eikä lähde heittämään. Vielä parempi. No se ei kyllä osunut. Se oli huono heitto. Ei se mitään. No sekään ei kyllä osunut. Oli aika huono heitto myös. Osuu, mut matala heitto. Siinä ja siinä. Ei sekään oikein. No se oli hyvä. Oli tosi hyvä. Sitten nopeat kiekot. Tää on sitten tässä vähän taaempaa. No niin, vähän haaste tähän hommaan. Pari metriä kauempaa. No ei lähelläkään. Parempi. Sekin osui, oli hyvä. No ei lähelläkään. Oi voi. Siinä oli eka setti kiekkoi. Ei ollut kova hyvä prosentti. Kovin hyvä prosentti, mutta sen takia harjoitellaan. Sitten haetaan kiekot ja uudestaan. Jaha, ei muuta kuin heitetään uudestaan. Mulla on nyt 15 kiekkoa tässä, mitä mä heitän, niin jos 10-15 saisin, niin se olisi ihan hyvä prosentti. Nyt vaan keskitytään joka heittoon, niin eiköhän se lähde. Vähän korkea, mutta osuma. Putterit 4/4. No se ei kyllä osunut. Ei ollut lähelläkään. Just. 7 kiekkoa ja 1 missi. Ei muuta kuin jatketaan. Osuma ja hyvä heitto. Just ehkä. En osaa sanoa. Osu. Hyvä heitto. No se ei ollut kyllä lähelläkään. Oho. Viisitoista heittoa ja 3 missiä. Ei huono yhtään. Heitän ainakin kerran vielä ja katson pystynkö parempaan. Toi on ihan hyvä prosentti toi. 3 missiä 15. Noniin, kiekot haettu. 1 setti vielä. Katsotaan jos pääsis semmoseen
2 missiin per 15 kiekkoa. No se ei osunut. Se oli huono heitto. Ja ok. Osu. Oli hyvä. Amis. Olipas huono heitto. Se oli hyvä. Vähän on heitto nyt ailahtelevaa. Oli hyvä. Yllättäen kun vähän keskittyy ja vähän rauhoittuu, niin heitotkin lähtee hyvin. Ja ohi. Olipa huono heitto. Oi voi. No ehkä just osu. Olipa huono sekin. Neljä heittoa ohi. Ei se kovin hyvä ole, mutta ehkä se kelpaa. Hei, jos katsot vielä tässä kohtaa videoon, niin paini ihmeessä tykkäysnappulaa. Ja jos kiinnostaa seurata mun kehitystäni, niin tilaa ihmeessä kanava. Ja kiitos kun katsoit ja ensi video, moro!